No niin, se olisi meikäläisellä päivä pulkassa. Mä jäin tähän vaan seisoskelee ja pelaileen Harry Potterin tornia. Mä tornia tuossa pelailin. 4 vai 5 tornia mä pelasin tuossa kertaalleen niitä tornia. Ja yksi muutama piksiäkin tuli, mitä mä tarvitsen, 10 niitä täytyy saada. Ennen kuin se homma ja päivätehtävät on Harry Potterissa tehty justiin. Ja se on siinä, ei nyt muuta kuin kotiin. Sitä on aika kylmä täällä ulkona, on viileä. Täällä on viileä nyt, niin sen takia mä tästä äkkiä ylipääsen nopeasti tästä. Sitten ylipääsen tuosta autotieltä yli, niin. Ja kun viileä on, näin. Joo, kylläpä se on. Aurinko takaa paistaakin nytten ja tollasta. Ja ostin kirjan ja pari leffaa sitten tänään tuossa euro, mitä mä nyt ymmärrän, niin sitä paljon. Ostinpas, muutamat tuli ostettua. No, joo. Ne tuli hommattua tosta ja sitten mutta kun kotiin päin tästä sitten luikahtaan. Koti on vaan, kun on niin kylmä täällä ulkona, ettei meikäläinen viihdy täällä. Nyt täällä ulkosalla. Joo, meikäläinen pääsee nyt kotiin sitten sisälle lämpimään ja sitten pääsen kohta huljuttaan sormeani taas. Puoli tuntia mä ajattelin sitä pitää siinä vedessä taas ja sit laittaa siihen taas tää sidetuppo, mikä mulla nytkin on. Laittaa se uus tuppo ja pesulle ja muutenkin tällä näin ja viettää iltaa sitten rauhallista iltaa siihen sitten. Ainoa mitä ollut, niin mä oon söinyt tänään pulla tommosen rusina pullapitkon vetäsin tänään naamariin, myönnetään. Se oli niin saatana hyvä, ettei voidu vastustaa sen pitkään aikaan. Mä kunnon rusinapullaa osaan, rusinapitkopullaa en oo syönyt. Niin nyt pääsen sitten. Nyt mä sen sitten söin sellaisen kunnon rusinapitkon oikein kunnollisen. Napataan kynä maasta. Aha, tässä oli osuuspankin, ei kun S-koppi kynäkin tuli maasta löydettyä. Napataan kynä maasta. Joo. Kynä löytyi. Joo. Sellainen tapaus. Ei tässä mitään muuta tänään olekaan tapahtunutkaan. Ja katsotaan mitä tänään muuta tapahtuu sitten. Muuta tälle päivälle sitten olisi sitten. Täällä on niin viileä, ettei täällä viihdy ulkona nyt. Mulla on pipokin sen takia jo päällä, kun on niin kylmä, on niin viileä. Sormissakin tunteet on viileyden. Niin lähden tästä kotiin kahvin juontiin ja suihkuttaa ja rauhoittuu. Ei muuta kuin mukavaa päivää kaikille. Ja älkää palalluttako itteenne sitten. Nyt on näin viileetä, niin eikä näinkin tästä kipsin kotiin päin. Nopeesti vaan näin kuvia tunnelmiin. Kylläpä se on viileä tuuli ja muutenkin viileetä.